Me suomalaiset olemme saaneet olla aina lähellä luontoa. Se on tarjonnut meille maailman puhtainta ravintoa sukupolvien ajan. Tätä vanhaa perinnettä jaamme sukupolvelta toiselle myös täällä Huhtahyvissä. 30 vuotta sitten aloitettiin ja mä aloitin yksin. Ja mukaan tuli Jukka, poika, joka oli alalla, ja sitten tytär. Ja nyt tässä on mukana jo kolmas polvi, eli tyttären poika. Ja nyt on kasvamassa 4. polvi. Perinteitä kunnioittaen, perinteisien reseptien pohjalta, uudella twistillä valmistamme tänäkin päivänä kinkkuja, leikkeleitä, meetwurstia ja kurmensalaatteja. Kaiken kokemuksemme ja ammattitaitomme käytämme siihen, että laatu maistuu kaikissa tuotteissamme. Modernisti perinteinen. Huhtahyvät.